Terve ja tervetuloa Keravan Kaskelaan. Tämä Kaskela on viihtyisä, vihreä, vehreä omakotitaloalue, joka soveltuu eritoten lapsiperheille. Tänään meillä on vuorossa 2008 valmistunut omakotitalo, joka on rakennettu rinteeseen, osittain kallion päälle. Perustana on betonilaatta, jonka päälle on harkoista rakennettu alakerta ja välipohja on ontelolaatasta. Yläkerta on K-raudan talopaketti. Tästä alueesta vielä sen verran, että tämä sijaitsee päättyvän tien päässä ja ympärillä on puistoalue. Tästä on kuitenkin lyhyt matka tuonne Lahden moottoritielle, ihan muutaman minuutin ajomatkan päässä. Mennäänkö katsoa sisälle? Tässä meillä on aivan upea, valoisa, avara keittiö, joka oikein kutsuu laittamaan ruokaa yhdessä perheen kanssa. Kaappitilaa on runsaasti, laskutilaa on runsaasti ja kokkauksessa on huomioitu on sähköliesi, on kaasuliesi ja vielä löytyy leivinuunikin. Talossa on runsaasti varastotilaa. On vaatekaappeja, on iso walk-in vaatehuone, käyttöullakko sekä autokatoksen yhteydessä ulkovarasto. Eikö se olekin upea talo? Ja tämä talo sijaitsee mahtavalla, avaralla, rauhallisella, luonnonläheisellä tontilla. Hyvin suojaisa. Haluatko nähdä lisää? Jos tämä talo sinua kiinnosti, ole yhteydessä Timo Nevalainen ja Top House LKV.